Ja tervetuloa tänne Taikunut Tatsujin pelailun uuden osan pariin, jossa tällä kertaa ollaan edelleen poppikategoriassa ja Zenze elokuvasta Your Name. Ja Your Name on ehdottomasti mun lempi anime-leffa, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kertoo semmosesta tytöstä ja pojasta, jotka unissansa, ikään tai niin kuin, että kun ne menee, tai niin kuin ne, se on niinku bodyswap-elokuva, eli poika herää tytön kehossa ja tyttö herää sitten pojan kehossa. Ja sitten ne sitten siinä sitten yrittää elää sitä elämäänsä ja opettelee, miten kommunikoida sitten toistensa kanssa. Sitten siinä on vähän romansseja ja myöskin erittäin hieno plot twisti sitten siellä loppupuolella sitten, että mitä tässä niin kuin oikein sitten tapahtuukaan. Ja erittäin hienon näköinen leffa, erittäin siisti toi. Mä tykkään kaikista tämmöisistä bodyswap-elokuvista ja muutenkin tämmöisistä, missä on joku tämmöinen gimmikki, niin sen takia mä ehkä tykkään Your Namesta tosi paljon. Mut sit se, kun siihen tulee semmonen hieno plot twist sinne loppuun vielä, niin se on, että ai että, niin koskettava ja niin hyvä leffa. Suosittelen ehdottomasti katsomaan, jos ette ole aikaisemmin nähnyt. Ja vaikka ette oiskaan mitä suuri anime-faneja, niin silti saatte olla yllättyneet tuossa leffassa, koska minä ainakin olin yllättynyt ja se on myöskin yksi leffa, mikä mun piti ostaa Blu-rayna, anime-leffa, mikä piti ostaa Blu-rayna, että sen verran kovan vaikutuksen se sitten teki. Mutta mennään pelaamaan tätä biisiä hardilla ja tuttuun tyyliin sitten sen jälkeen kokeillaan, miten se onnistuu Extremeillä. Se meni oikein hyvin, yllättävän hyvin, tuli vain yksi päähdi ja sekin päähdi tuli vähän ehkä sellaisessa paikassa, että ei olisi pitänyt tulla. Mutta mennään sitten tekemään Extreme. Mä olin just sanomassa niin sille, että toi on kyllä tehtävissä, mutta sitten se alkoi tulemaan vähän niin sellaisia komboja, että kyllä vaatii kyllä aika paljon harjoittelua, että tosta jotain
tulee, mutta niin kuin alku sinne onkin puoliväli asti ehkä oli kyllä sellaista, niin kuin, että kyllä sitä niin kuin yllättävän hyvin meni ja oli aika lailla samanlaista kuin toi Hardikin, mutta sitten alkoi tulemaan niitä, että kaksi jotain ja sitten yksi jotain muuta, niin ne oli kyllä haastavia, tai niin kuin niitä, että on niin kuin, että rämpytys niin kuin vaikka kaksi punaista heti perään yksi sininen sellainen tosi tiukassa supussa, niin ne oli kyllä aika haastavia, mutta tässä oli tämänkertainen biisi. Tulkoonko seuraavalla kerralla, kun pelataan joku toinen biisi?